No niin, se taitaisi olla ensimmäinen avovesivideo meikäläisen YouTube-kanavalle. Oli tuossa nyt vähän kahden vaiheilla, että lähdenkö koskelle taimenhommiin vai tulenko tänne järvelle. Mutta sitten olisin tehnyt pitkä yö yli reissun, mutta koskelle jos olisin lähtenyt, niin huomenna on lähdettävä kahtomaan uutta reissuautoa, niin sillä nyt sitten tuli tähän järvelle tultua koittamaan, että saataisiko ruokakalat matkaa. Saa nähdä. Mutta joo, keli on vähän kaksijakoinen, että välillä sattaa vettä ja niin kuin tuolla näkyy, niin on aika tummat on pilvet ympärillä, että välillä on kyllä satanut vettä. Ihan kovastikin. Ja jikihommilla liikenteessä, itehän en mikään hirveän kokenut jikikalastaja oo, että tää on ihan ensipuraisuja näihin hommiin, että viime kesänä tuli hommattua tämä Ruthlessi setti siimuineen päivineen on tämä M-Lite Fasti 5-20 grammanen, niin tähän jikihommiin ahventa varten niin ihan on kyllä mukava peli heitellä täällä järvellä, että lentää jikit hyvin ja kyllä on hyvä tuntuma tähän jikiin kanssa ja kalojen iskut ja tärpit tuntee myös. Tällä järvellä on nyt pari kertaa tänä kesänä käynyt tässä. On toki kuvaillut niiltäkin reissuilta, mutta ei ole sitten editointipöydälle asti selvinnyt se materiaali. Että muutama alamittaisen kuhan ja ihan hyvän kokoisia ahvenia on saanut, mutta en ole niistä sitten sen koomemmin tehnyt videoa, kun tässä nyt vähän tutkiskellut näitä paikkoja tältäkin järveltä, että mistä niitä löytyisi. Ja nyt tulin tämmöiselle saarten välissä olevalle paikalle, missä on aika paljon korkeuseroja pohjassa. Niin tästä viimeksi tuli muutamia hyviä ahvenia, niin katsotaan löytyisikö niitä myös nyt. Taivas on kyllä sen näköinen, että jossain vaiheessa voi tulla vähän vettä, jospa myös se kestetty. Edelliseen video, mistä nyt on jo tovi aikaa, kun siellä räntä- ja lumisatteessa Nokisenkoskella oltiin, niin oli tullut sitten kommentti liittyen justiinsa näihin lupahintoihin, mistä pikkusen taisin viime videolla puhuakin. Osassa paikkaa ne on esimerkiksi niin kuin se Nokisenkoski, niin se on ihan hyvä asia ja se kalastajakiintiö on ihan hyvä juttu sille paikalle. Se tietysti tuo vähän niinku siitä luvan ostaneille kalastajille niin laadukkaampaa siitä kalastuksesta totta kai, kun siellä ei sitten sitä 4 enempää maksimissaan voi olla, ja mitä minäkin on reissuja sinne tehnyt, niin harvoin on edes sitä 4 ollut, mutta nyt kun tuossa vähän kyseiskelin viime viikolla, niin nyt ei sitten tälle viikolle olisi Nokisenkoskelle edes lupia ollut, että kyllähän sitä kesä ja kesäkuu on aika täyttä joka paikassa. Sepä se sitten teettää itsellekin sen asian, että vähän sitä sinne koskelle tulee oikein lähettyä, kun se ei se ruuhkassa kalastaminen oikein ole se itellä se lempihomma. Että saa sen niitä tietysti varrailtuja koskia ja ynnä muuta, mutta sitten tulee se asia, että se maksaa aika paljon ja mitenkä paljon sitten itse on valmis sitä maksamaan. Niin siinähän se tulee se raja sitten vähän vasta, että rupeaa olemaan aika tyyristä touhua tuo taimenen kalastus jo, että kyllä niihin on sitten oikeasti panostettava ja ajan ja kalastuksen kannalta niihin reissuihin, jos niitä tekee, että se ei ole enää ihan vaan semmoista mitä se ennen oli, käympä illan tuossa nakkelemassa. Semmoiseksi se on mennyt, ei maha mitään. Sitä pitäisi varmaan vaan Pattajalle lähtee muutamaksi viikoksi supatonia pitämään, niin voisi sitten olla varaa käydä vähän kovemmalla koskella taimenkalassa. Ehkä minä nyt jätän sen välistä. Vaikka uskon, että sille olisi kyllä kahtojia sille touhulle, mutta se voi olla perheelliselle miehelle vähän liian kovaa rasti. Että heinäkuussa on sitten taimenkala, kun
lohihommiin tarkoitus lähteä Ruotsiin. Et toivotaan, että nyt onneksi kelit on vähän sitä myöten, että pikkusen laantu tämä hellejakso. Ei nyt menisi sitten ihan onnettomaksi lämpötilojen takia. Toivotaan, että hyvin käy siinä hommassa, että päästään kalalle. Mutta sitten justiinsa vielä siihen kysymykseen palatakseni niin niistä lupahinnoista. Niin tämä nyt on tietysti ihan oma mielipiteeni, mutta kyllä se joissa paikoissa vähän tuntuu, että kun se vuosi vuodelta vaan nousee se hinta ja oikein tiedä näkyykö se missään tai minkä niin kuin, hinta nousee, kalastajakiintiöt pysyy samana ja kyllä minä sanon, että siis tämä on ihan minun oma perse auki sen kalastajan mielipide, että se rupeaa olemaan, että se on vähän keskiluokkaa parempia touhua ja tuo taimenen kalastus, niin että jos minä maksan vuorokausluvasta vaikka 100-200 euroa ja minä menen sinne koskelle ja siellä on minun lisäksi 10 tai 11 muuta, niin kylläpähän sitä vähän sen masentaa se homma, mutta minkä sille teet? Se ei ole tietysti kenenkään niiden kalastajien vika, ei tietenkään, mutta semmoiseksi se on mennyt, ei voi mitään. Ja monien kanssa on aiheesta keskustellut ja moni on ollut ihan samaa mieltä ja monelta se on se taimenen kalastus loppunutkin tämä nykyisen trendin myötä, mikä nyt tietysti on ihan hyvä asia. Se on taimenkin on uhanalainen kala ja eipä se varmaan tulevaisuudessakaan tietyt paikat vois laittaa vaikka hetkellisesti ihan kalastukselta seis muutamaksi vuodeksi, mutta enpä minä nyt sitten taas tiedä siitäkään, että onko se perhokalastajien takia huonolla mallilla se homma, että kyllähän sitä kalastetaan järvillä ja muillakin sitten. Mistä nyt voisi lähteä sitten tonkimaan, mutta annanpa nyt olla, että ei nyt tule sitten suututettua kaikkia näillä omilla puheilla, niin, mutta jokainen voi mielessään miettiä, mitä sitten tarkoitan tällä, mutta se siitä. Käydään taimenkalassa, jos olosuhteet ja aika ja realiteetit antaa periksi ja saa jonkun hyvän reissun tehtyä ja kyllä mieli tekisi käydä. Kyllä minä nyt ainakin kerran 2 pitää koittaa käydä edes sitten loppukaudesta. Tai tätä kesäkuun ehkä mennä näissä järvihommissa, jos opettelis näihin nyt. Pois sen verran puhaltamaan, että tuolta selältä tuulta. Että vaikuttaa vähän, että saattaa tulla vettäkin niskaan kohta. Ei tulla tähän saareen nyt hetkeksi oottelemaan, jospa tämä tästä laantus vähän on ilkeä olla tuossa puhurissa heittelemässä. No, onpahan tässä ilta-aika. Ja maisematkin on ihan jees. Tuli ensimmäinen jo pikkusen isompi ahven, mutta ei tuokaan nyt vielä mahdoton ole. Kyllä tämä jo ruokakalaksi kelpaa. Tavoitteena olisi, että jos savuahvenet saisi tältä reissulta. Tämmöiset tavoitteet kun asettu, niin se voi olla, että niitä jää ilman niitä ahvenia. Yksihän tuolla ja kriteerit täyttävä on. Jos vielä muutaman saisi, sittenhän sitä olisi tavoitteet saavutettu. Eiköhän muuta heittoa kerinä tehdä, että Juno edes kahtoneet. Ja lähän on koukutkin suurina, niin lekkähän tuo vähän vaikuttaa tuohon tarttuvuuteen. Voi olla. Hyvä, kun sitä on kartalla näissä hommissa. Mikä siltä tulee? Aukihan se sieltä. Kukapa muu. Hyvillä loikilla. Tulis. Onko taas hauki? No ei jumaliste. Ne hauki. Oho. Pitkään taisi seurata tämä kaveri. Vähän vaihoi jikin väriä. Napsu tuohon kiinni. Kyllä tässä kohta jo savuahvenet on kasassa. Joo, tässäkin on semmonen kohta, missä
viimeksi sain muutama ihan hyvän kokoisen ahvenen. Tässä on 3,8 metriä on vettä ja sitten se tuosta tippuu nopeasti 7 ja siitä 10 ja syvenee sitten jyrkästi ton vähän joka puolelle. Tästä ympäristöstä niitä on löytynyt, mitä nyt on kierrellyt näitä paikkoja, että paljon on vielä käymättä, mitä on tässä karttasovelluksesta kahtonut. Tässä nyt on yksi jo tämmönen osviittaa antava. Muutama karikko on tuolla sitten, mitä kannattaisi kyllä käydä kanssa heittämässä, mutta en tiedä enää lähdenkö tänä iltana jonkun verran matkaa tonne rantaan sitten. Vielä nostella venetrailerille. Kotiin nyt ei onneksi ole pitkä matka, 5 kilometriä sitten. Mutta kelistä tuli kyllä ihan jees vielä loppujen lopuksi. Illan viimeinen ahve saapuu. Uskalletteko nostaa veneeseen? Otetaanko riski? Ei olisi kannattanut. Onko isompi ahve vai pieni hauki? Kohtapahan se selviää. Onneksi meillä on tuo lohihaavi mukana, niin mahtuu ainakin nämä kalatkin. Eiköhän sitä tuo. No kuhaahan se. Kuhaahan se sieltä. Tää olla alamittainen. 40 senttinen, niin päästetään kasvamaan se sinne. Suha lähtee. Pikkusen isompi kuin. Joo, kyllä viimeisiä heittoja viedään nyt tässä. Rupeaa taas tuuli vähän yltymään tässä. Hansella ahvenia on tuolla kylmälaukussa ja haukikin siellä vielä sitten bonaarina. Niin kyllähän sitä ruokakalatavoite on jo saavutettu helpostikin. Ei mitään koolla pilattuja, mutta ruokakoon kaloja. Ihan hyvä. Mitä vielä viimeinen, niin varmaan jos jättäisi vaikka jikin pohjaan tuossa viimeisellä heitolla. Ois sitten. No niin, kato. Sana. Just loppu akku sopivasti. Joo, ei mennyt viikkoon. Viimeinen heitto ja sanoin, että varmasti jää pohjaan, niin sinne sitten jää jikineen päivinen. Tästä onkin sitten hyvä lähteä ajelemaan rantaa kohti. Ajomatkaa on vielä jonkun verran. Eihän siinä. Tämmönen oli mun ensimmäinen avovesivideo. Koitetaan saada jatkoa ja koitetaan vähän paneutua enemmän tälleen aloittelijan näkökulmasta tähän jikikalastukseenkin. Vinkkejä saa totta kai antaa ja jättää, jos semmosia mieliä jakaa, niin ilman muuta. Mutta eipähän siinä. Mä lähden ajelemaan rantaa kohti ja jatketaan seuraavalla videolla. Yes, moro!